Se on Tikis-valmentaja Sanna täällä. Moi! Mä en tiedä, muistat sä, mutta ensimmäinen video, mikä kuvattiin yhdessä Tikiksen kanssa, oli meikäläisen pakarapainotteinen treeni, sun isot pakarat pienillä lisävastuksilla. Nyt mä ajattelin, että tänään tehdään treeni, joka on samantyylinen, mutta 2.0. Eli viedään meidän pakaratreeni seuraavalle levelille. Käytetään mahdollisimman pieniä lisäpainoja, koska ainakin mulla mun reidet on, ja lonkan koukistajat on paljon vahvemmassa kunnossa kuin mun pakarat, niin sen takia täytyy pudottaa ne kaikki isot lisävastukset pois ja keskittyä nimenomaan siihen hyvään pakarahermotukseen ja pakarapuristukseen. Aloitetaan ensin lämmittelyillä, sitten otetaan vähän supersarjoilla luuloja pois ja vielä viimeistellään muutamalla hyvällä perusliikkeellä ja kunnollisella määrällä sarjoja ja toistoja. No, ei hölistä sen enempää. Lähdetään toteuttaa. Ensin lämmittelyitä. Avataan lonkka. Ihan kunnon leveä asento. Ja muista joka liikkeessä aina imasta syvät vatsalihakset käyttöön. Pitää selkäranka mahdollisimman suorana. Ihan sama, taivutatko eteenpäin vai taaksepäin vai mitä sivuille, niin pidä selkäranka aina mahdollisimman samassa asennossa mahdollisimman suorana, niin saat suojattua. Mulla alaselkä tuntuu, että se ottaa tosi helposti osumaan, niin vatsalihakset käyttöön. Pakarat kanssa, koska kyse on pakaratreenistä. Sitten ei muuta kuin alas hyvällä pakarapuristuksella koko ajan, keskivartalo tiukkana. Ja jos tuntuu, että et pääse ihan alas asti tänne painon siirtoon ilman mitään lisäapuja, niin sä voit laittaa jotain pientä koroketta tonne kantapään alle aina sen jalan puolelle, mihin oot kallistumassa. Tän liikkeen tarkoituksena on paitsi tietysti lämmitellä sun reisiä ja pakaroita, mutta myös sit avata vähän lonkkaa, niin kuin näet, niin meikäläisellä on ainakin aika istumisen, autossa istumisen ja toimistossa istumisen jäljiltä, lonkan koukistajat ja sisäreidet tosi tukossa, niin tää on sellainen liike, mikä on mulle ihan pakollinen ennen jokaista jalkatreeniä. Ja tosiaan muista, vatsalihakset tiukasti käytössä ja myös kumpikin pakara ihan koko liikkeen ajan niin ylös tullessa kuin alas laskeutuessa. Ja sitten ne, jotka pääsee hienosti tänne alas asti ilman apuja, niin siirrä painopistettä aina tukijalan kantapäälle, niin saat aktivoitua pakaraa vielä vähän tehokkaammin. No niin, toinen lämmittelyliike vielä ennen kuin päästään tekemään varsinaista treeniä. Siinä tehdään ihan normikyykyn ja slaavikyykyn yhdistelmää. Päästään siis aktivoimaan reisiä ja varsinkin pakaroita ja avaamaan vähän lonkkaa, jos sielläkin tuntuu olevan semmoista vähän jumia siellä sisäreisiä ja lonkankoukistajien ympärillä. Muista taas pitää selkäranka mahdollisimman suorassa asennossa. Voit tietysti kallistella eteen ja taaksepäin, mutta niin, että ne nikamat ei lähtisi toisiinsa nähden kauheasti venkslaamaan mihinkä suuntaan, ettei sulla tuu mitään kyfoosia tai lordoosia turhaan sinne selkärankaan. Okei, pakarat käyttöön, vatsalihakset käyttöön, lavanlähenteet käyttöön, niska siellä selkärangan jatkeena ja sitten ei muuta kuin hyvällä pakarapuristuksella alas. Sä voit katsoa vaikka peilistä, että kuinka alas sä pääset niin, että sun selkäranka pysyy oikeasti samassa asennossa koko ajan. Ja sit kun oot päässyt siihen ääriasentoon, niin sen jälkeen paina kyynärpäälle polvia sivulle ja valu ihan alas asti niin alas, kun pääset sinne slaavikyykkyyn. Jos tuntuu siltä, että tänne ihan alas asti et pääse, niin voit taas laittaa jotain, vaikka levypainot tuonne kantapäitten alle, että sä pääset tänne ihan alas asti venkslaamaan ja vähän työntämään polvia sivulle. Ja nyt kun työnnät polvia sivulle, niin jännitä pakaroita samalla niin, että sä saat aktivoitua oikeasti pakaratkin täällä ala-asennossa. Selkeä, kun oot ollut siinä yhden hengityksen ajan, nyt oltiin vähän pitempään, niin noustaan takas siihen ala-asentoon, missä sä saat taas suoristettua sun selkärangan. Jännitä pakarat, jännitä reidet ja tuu takaisin varovasti ylös ja kato, että sulla pysyy se selkäranka koko ajan samassa asennossa, vatsalihakset käytössä, lavanlähenteet käytössä ja tietysti pakarat aktivoituneina. Tällä tavalla. No niin, nyt on lämmittelyt tehty ja seuraavaksi päästään sitten luulot pois -osioon. Tehdään kaksi liikettä supersarjana, eli yksi sarja yhtä liikettä ja sitten heti perään yksi sarja toista liikettä ja katsotaan ne liikkeet nyt läpi. Ihan perusliikkeitä, sanoin jo sen verran. Mulla on nyt täällä takakyykkyä varten aika
kevyet painot. Ei kannata ottaa mitään hirveän isoja painoja, jos oikeasti haluat aktivoida niitä pakaroita, koska nyt tarkoituksena on aktivoida pakarat jo täällä yläasennossa mahdollisimman hyvin ja pitää ne mahdollisimman aktivoituneina ihan koko liikkeen ajan. Käydään ne kohta läpi. Eli nyt siis supersarjana leveä kyykky ja suorin jaloin maastaveto. Leveässä kyykyssä sulla voi olla aika paljon hartioita leveämpi asento siellä jaloissa ja varpaat voi sojottaa vähän ulospäin. Kato, että sulla on painopiste tukevasti sekä kantapäällä että päkiöiden sekä sisä- että ulkosyrjällä. Ja niitä pakarat jo mahdollisimman tiukaksi. Vähän niin kuin nostaisit pakaroilla itseäsi pikkasen pitemmäksi. Vähän niin kuin koittaisit nostaa tuossa lonkkaa vähän ilmaan sun pakaroiden avulla. Imasen vatsa tiukasti sisään ja sitten ei muuta kuin paino käteen, jos sitä painoa haluat käyttää. Kahvakuula, kevyt tanko, käsipainot, ihan mitä vaan, pientä painoa, niin sopii oikein hyvin tähän. Sitten ei muuta kuin sen verran alas, että saat pidettyä polvet ja varpaat osoittamassa samaan suuntaan, ja sun selkäranka, voit katsoa vaikka peilistä, sais olla koko ajan samassa asennossa. Eli vaikka kallistut vähän eteenpäin tai vähän enemmänkin, niin sun selkäranka ei saisi tehdä mitään tämmöisiä mutkia, vaan sen pitäisi pysyä koko ajan tässä samassa asennossa. Jännitä pakarat, kun menet alas. Ja sitten ei muuta kuin hyvällä pakarapuristuksella ylös. Ihan niin kuin mikään muu lihasryhmä ei tekisi treeniä kuin pakarat. Ja sitten yläasennossa taas jännitä pakarat niin tiukasti käyttöön, että et ole ikinä jännittänyt. Eli leveä kyykky ensimmäisenä supersarjan liikkeenä. Ja sitten tehdään vielä suorin jaloin maastaveto. Tässäkin yläasennossa, varsinkin jos sulla on yliojentuvat polvet, niin pidä polvet vähän pehmeinä, niin että kuitenkin seisot suorana, pakarat tosi hyvin tiukkana, niska ja pää siellä selkärangan jatkeena, vatsalihakset oikein hyvin käytössä. Ja se sama lisäpaino saa olla mukana, mutta sitä ei tarvi olla, eli voit tehdä ihan ilmankin tämän seuraavankin liikkeen. Sitten muuta kuin sisähengityksellä taivutat itsesi sen verran eteen, että sä tunnet pienen venytyksen sun takareisissä. Sulla saa olla siellä kantapäät hyvin lattiassa kiinni, mutta niin myös päkiät. Ja kädet saa olla aika rentona. Meitsi tuntuu aina välillä vetävän tätä kevyttä painoa tuonne reisiin kiinni, mutta kädet saa roikkuu oikeasti ihan rentona. Lavat yhdessä, vähän kun lähdet tästä tekemään kulmasoutua. Semmoinen ala-asento tässä suorialojen maastavedossa. Pakarat koko aika käytössä ja sitten hyvällä puristuksella takaisin ylös. Ja kun lähdetään tekemään suorialojen maastaveto, niin kuvittele, että sun pakarat on vastuussa siitä, miltä tai kuinka terveenä sun lonkka pysyy, kun sä taivutat ittees eteenpäin. Eli pakarat koko aika käytössä. Ala-asennossa pinnistä ne käyttöön ja nosta ittees pelkästään niillä pakaroilla ylös. Niin, että sulla lähtee ahteri tärisemään niin kuin meitsillä, niin tiedät, että oot varmasti tehnyt hyvän treenin sen jälkeen. Tää on se luulet pois -osio. Oikeesti nyt mitataan se, että kuinka hyvän treenin sä saat tehtyä, kuinka hyvin sä saat puristettua pakarat käyttöön. No niin, nyt kun ollaan saatu ne luulot pois ja lämmiteltyä hyvin reisiä ja etenkin niitä pakaroita ja vähän lämmiteltyä myös suorialojen maastavetoliikettä, niin lähdetään tekemään samanlaista liikettä, mutta selkäpenkissä. Nyt sulla saisi olla jalat ankka-asennossa, eli oikeastaan kantapäät hyvin lähellä toisiansa ja varpaat sivuille ojennettuina. Nyt tässä yläasennossa jo tämä tuntuu jo rankalta, koska maan vetovoima vetää mun painavaa yläkroppaa puoleensa, niin tämä on se liikkeen kaikista hankalin osuus, eli pitää pakaroilla ja keskivartalon tuella keskivartalo hyvin hallinnassa. Eli selkä suorana täällä ääriasennossa, yläasennossa, ja nyt täytyy puristaa oikeasti tässä yläasennossa ja pakarat tosi hyvin käyttöön. Ja saat noi pienetkin pakaran, noi pikkulihakset tuolla, mediukset ja muut pakaroissa käyttöön, kun tosiaan käännät ne varpaat ulospäin. Sitten ei muuta kuin sisähengityksellä taivutat suoraan selkää alaspäin. Pakarapuristus saisi säilyä koko ajan. Tämä on se liikkeen tärkein osuus, kun mennään alaspäin ja puristetaan pakarat käyttöön. Ja oikein kunnon rutistuksella, puhalluksella takaisin ylös ja katso, että sulla on vatsalihakset, syvät vatsalihakset käytössä, lavanlähentäjät käytössä ja etenkin pakarat koko ajan. Täällä yläasennossa on tosi tärkeää. Sisähengityksellä alas, purista pakarat käyttöön koko ajan ja sitten ei muuta kuin ulospuhalluksella takaisin ylös ja käytä pakaroit mahdollisimman paljon tässä koko liikkeessä. Sitten olisi vuorossa korokkeelle nousuja.
tämä on aika haastava, jos rupeaa miettimään pilkkomaan tätä liikettä moneen pieneen palaseen. Aina korokkeelle nouseminen on helppoa, jos se on tasapainoa. Ylhäällä saisi jännittää pakaran mahdollisimman hyvin, nousta tosi ylvääseen asentoon. Ja alas tullessa saisi jännittää pakaraa niin hyvin kuin mahdollista ja vähän hidastella sitä alas palaamista niin, ettei rymähdä tänne alas niin kuin mikäkin norsu, vaan tosi elegantilla tavalla. Eli ponnistetaan pelkästään sillä tukijalalla. Yläasennossa ojennetaan koko kroppa oikein suoraksi, jännitetään pakaraa täällä ylhäällä. Ja alas tullessa hidastellaan oikein kunnolla ja jännitetään pakara koko liikkeen ajaksi. Noni, pakaroiden kiusaaminen jatkuu pitkän jalan askelkyykkypumppauksilla. Pitkällä jalka askelee pitkän jalan. Pitkällä askeleella sen takia, että susta en tiedä, mutta meikäläisellä on kankoukisteet on ihan jumissa toimistolla istumisesta ja autossa istumisesta ja niin edelleen. Niin sali on se paikka, missä niitä sitten lähdetään availemaan dynaamisella liikkeellä. Niin kuin esimerkiksi tällä seuraavalla. Nyt ei muuta kuin polvet ja varpaat osoittamaan kaikki tonne eteenpäin. Otat semmoisen hyvän leveen asennon sun askelkykyyn niin, että kun tuut tänne ala-asentoon, niin suunnilleen samassa kohtaa saisi olla polvet ja, tai polvi ja kantapää. Takimmainen jalka suorana, mutta polvi ei saa olla takimmaisesta jalasta lukossa. Ja nyt taas mulla on täällä käytössä tosi kevyt levytanko tai levypainojen kanssa. Välttämättä sä et tarvi mitään painoja tähän. Kaikista tärkein juttu on se, että sun pakarat on käytössä tässä alas mennessä ja varsinkin ylösnipistyksessä. Ja täällä yläasennossa sä saisit jännittää kummankin jalan pakaroita niin hyvin käyttöön kuin mahdollista. Ja tietysti syvät vatsalihakset auttaa siinä, että sun selkärangan asento pysyy hyvänä, mutta myös tasapaino pysyy paikallansa. Se olisi viimeinen liike jäljellä. Jos ei vielä ole tuntunut, niin teepä sit uusi rundi ja purista ne pakarat vielä paremmin käyttöön. Huhhuh, meikäläisillä jo ahteri tärisee, mutta nyt seuraa se viimeisetkin mehut pois. Gluteuksista osuus nimittäin. Nyt mennään päin makulle penkille. Se voi olla myös steppilauta, jos haluat. Jos sulla on siellä jumppapallo, niin sä voit ottaa sen käyttöön tuonne jalkojen väliin. Jos ei oo, niin jumppapallo ei välttämättä tarvita ollenkaan. Mulla se helpottaa sitä reisipakara-aktivointia oikein hyvin. Ennen kuin lähdetään nostamaan jalat tänne ylös, niin nipistä sun syvät vatsalihakset käyttöön ja paina lonkkaa tosi tiukasti kohti tätä alustaa, että sun selkäranka ja varsinkin alaselän lihakset tai alaselän nikomat ei ota osumaa. Sitten ei muuta kuin puhalluksella ylös ja lähdetään tekemään tosi pientä kiusaavaa pumppausta sinne pakaroille. Ja nyt niitä pumppauksia saa tehdä oikeasti niin monta, että melkein tulee paha olo. Muista rutistaa aina vatsalihakset tiukasti käyttäen, koska se on pelkästään, nuo syvät vatsalihakset on pelkästään ne, jotka suojaa sun selkärankaa tässä liikkeessä. Ja koita tehdä liike tosiaan pelkästään pakaralla niin, että et lähde tekemään liian isoa liikettä alaselän avulla, vaan tosi pientä pumppausta ja mahdollisimman täydellinen rutistus siellä pakaroissa. Se oli siinä. Isot pakarat mahdollisimman pienillä treenivastuksilla. Vol 2. Toivottavasti tykkäsit treenistä. Nyt ei muuta kuin testaamaan kotiin tai salille ja muista ne mahdollisimman maltilliset lisävastukset. 3 sarjaa, 20 toistoa per liike, mutta sitten näitä viimeisiä saat tehdä ihan tuplamäärän, koska oikeasti vikasliikeessä saa lähteä kaikki mehut pois. Sitten kun oot testannut, niin kommentoi ihan alle, mitä tykkäsit.